tervehdys. Viime viikon olinkin Yhdysvalloissa ulkoasianvaliokunnan delegaation mukana seuraamassa USAn presidentin Monella tavalla hyödyllinen matka. Opin esimerkiksi englantia. Kun siellä sanottiin how much, niin se on suomeksi koiratappelu ja very much on pukko tappelu. Ja sitten kun ne sanoo how many boys, niin sitten ei ole enää koiraa. Mutta mitä presidentinvaaleihin tulee, niin oli se aikamoinen populismin voitto, että tuli tällainen jytky, eli siellä sanotaan trytky. Populismi voitto sillä tavoin, että Trump todellakin puheissaan esitti hyvin värikkäitä väitteitä, joille ei ollut totuuden kanssa juuri mitään tekemistä, ja antoi mitä erilaisimpiin, vaikeimpiinkin ongelmiin hyvin yksinkertaisia vastauksia ja selityksiä. Trumpin voitto oli mun mielestä myös eräänlainen somen voitto perinteisestä mediasta, sillä amerikkalaisessa yleisössä ja äänestäjissä oli hyvin paljon miljoonia niitä, jotka katsoivat, että somen kautta tulevat viestit, oli ne totta tai ei, olivat heille riittävä informaatio. Ja pitää sanoa, että tämmöinen perinteinen laatumedia on tässä suhteessa kyllä aikamoisessa pulassa. No, totta kai Trumpin valinta oli myös aikamoinen näpäytys eliitille poliittiselle eliitille, kulttuurilliselle eliitille, talouselitelle, sillä on totta, että Trump ei todellakaan ollut minkään näistä eliittiryhmistä ehdokas. Pystyykö hän sitten todellisuudessa auttamaan niiden ihmisten asiaa, jota hän lupasi auttaa sellaisten taantuvien teollisuusalueiden työttömäksi jääneitä duunareita ja muuta, se onkin sitten ihan toinen kysymys. No nyt on Suomessakin ainakin yleisöosastoissa riemuittu siitä, että Suomessakin eliitin pitää ryhtyä kuuntelemaan kansaa. Kun mä tätä arvioin, niin myönnän, että olen lasitalossa, koska totta kai itsekin kuulun tähän niin sanottuun poliittiseen eliittiin. Mutta silti väitän, että sellaiset puheet, että Suomessakaan eliitti ei kuuntele kansaa, ei pyri aikaan saamaan sellaisia asioita ja uudistuksia ja parannuksia, joita kansalaiset haluavat. Minusta Suomessakaan tällaiset puheet eivät ole ihan koko totuus. Jos ajatellaan keskeisiä asioita, vaikkapa työttömyyttä, niin kyllähän me politiikassa ja hallituksessa ja eduskunnassa tiedämme, että kansalaiset haluavat, että työttömyyttä pystyttäisiin vähentämään. Mutta politiikkakaan ei ole kaikki voipaa. Työttömyyteen vaikuttaa meitä mahtavammat voimat, esimerkiksi teknologinen kehitys, globalisaatio ja niin edelleen, joille me suomalaiset päättäjätkään emme mitään voi. Samoin kuten on nähty, meillä on tässä demokratiassamme muitakin voimakenttiä, muun muassa työmarkkinajärjestöt, joiden ratkaisuilla esimerkiksi palkoista on merkitystä työllisyyden eli työttömyyden kannalta. No sit mä olen nähnyt myös sellaisia yleisostokirjoituksia, jossa sanotaan, että joo, että kyllä meilläkin ansaittaisiin tämmöinen kunnon eliitin vastainen nousu, koska meillä eliitti ei kuuntele kansaa, kun esimerkiksi meidän kaupungin osaan tuli jokin sellainen vaikkapa vammaisten asumiseen tarkoitettu yhteisö tai vaikkapa jokin narkomaanien hoitoon liittyvä hoitopaikka tai vaikkapa pakolaislasten asuttamiseen liittyvä asuinratkaisu, vaikka me täällä kaupunginosassa kaikki vastustimme tätä. Mutta eliitti ei kuuntele meitä, eli niin ne vaan tänne meidän kaupunginosaan tällaisen asuntolan laittoivat, vaikka me emme sitä halunneet. No ehkä tässä kannattaisi huomata, että esimerkiksi kaupunginvaltuusto edustaa koko kunnan asukkaita, eikä vain sen yhden kaupunginosa-asukkaita. Ja valitettavasti ei voida kaikkien kaupunginosien ihmisten kaikkia toiveita ottaa huomioon, vaan joudutaan tekemään myös sellaisia ratkaisuja, jotka eivät miellytä esimerkiksi siinä lähellä asuvia naapureita. Miksi ei miellytä, se on sitten ihan oma kysymyksensä. Lopuksi sanoisin, että mitä tällaisen populismin vyöryn jälkeen? Se onkin mielenkiintoinen kysymys. On nimittäin selvää, että nämä populistit eivät USAssa, eivät Englannissa, eivätkä Suomessa he eivät pysty toteuttamaan niitä antamiaan epärealistisia lupauksia ja minkälainen vastajutky siitä sitten seuraa. Sanoisinko, että nähtäväksi jää. Ei muuta tällä kertaa. Moi!